Roksille pudonnut tonne. Pitkästä aikaa töistä vapaa. Mä lupasin itselleni, että sit kun mulla on vapaata töistä, niin mä kuvaan ensimmäisen videon tai blogini. Mut sit mä myös muistin, että mulla on aika paljon rästissä olevia kotiaskareita. Joten työdään 2 kärpästä yhdellä iskulla. Ja tervetuloa blogiini, jossa meikäläinen tekee kotiaskareita. Laatu kontenttia. Tässä on mun kamerateline. Ja mä laitan sen tohon. Ja mä kuvaan siis iPhoneilla. Mut ei se mitään. Kaksi asiaa pitää kyllä vaan mainita tähän väliin. Ensimmäinen on se, että mä en oikeesti oo tämmönen yliintoilija. Toinen on se, että tämä ei ole mikään opetusvideo. Todennäköisesti tein kaikki väärin, mutta se ei haittaa. Tosiaan kevät alkaa olla pikkuhiljaa niin kuin lähestymässä. Mä en tiedä, onko muille sitä ongelmaa, mutta se, että niin kuin talvella, okei, kesälläkin, niin terassi on enemmän semmoinen niin kuin varasto. Mä en oikeesti syönyt vielä pakastepizzaa, toi on vaan kertynyt noin 1,5 vuoden sisällä. I swear. Vedetään tähän väliin pieni esittely. Elikkä mun nimi on Kimi. Mä oon 23-vuotias ja mä asun Seinäjoella. Mä tavoittelen uraa musiikkituottajana. Mä halusin tehdä vaan tän blogivideon ihan vaan sen takia, että mä oppisin editoimaan ja oppisin olemaan niin kuin kameran edessä. Mä tykkään tehdä kaikenlaista, mä tykkään oppia kaikenlaista ja se, että mulla on tärkeää olla vaan mahdollisimman paras siinä, mitä mä teen. Niin ja tietysti mä tykkään katsoa meemivideoita kanssa YouTubesta. Siinä on periaatteessa kaikki, mitä nyt ainakin tähän hätään pitää meikäläisestä tietää. Jatketaan siivoilua. Muuta tuolla on liikaa kenkiä. Samalla tässä, että nyt kun oikeasti mä niin periaatteessa otan kaikki matot pois ja kaikki mahdolliset tällaiset, niin tässä on oiva hetki vähän niin kuin säätää uudelleen mun niin kuin studion asetuksia, että se olisi akustisesti paljon parempi. Mä vähän järjestelen silleen, eteen pieniä muutoksia tässä samalla. Lattia on imuroitu, studio setup on vähän laitettu paremmaksi. Et periaatteessa enää vaan nyt täytyy vaan vähän pestä pyykkiä ja pestä lattiat. Niin, siinäpä se.
All right. Periaatteessa kaikki on tehty, nyt vaan odotetaan enää pyykkiä. Mä uskon, että nyt on lounastauko ja katsoa sitten, mitä sen jälkeen vielä keksii. Mä vielä mietin, että vois vähän tehdä projektityöstöä ja sitten mahdollisesti käydä vähän piruttamassa autoa, koska nyt siellä ei ole enää hirveän märkää, loskaista, niin nyt sen uskaltaa pestä ilman, että se menee heti likaiseksi yli huomenna. Mä nyt varmaan jinxasin se jo, mutta antaa mennä. Eiköhän toi riitä tältä päivältä. Mä veikkaan, että mun naapurit alkaa vähän niin kuin vihaamaan mua. Mut se ei haittaa. Vanteet on pesty. Seuraavaksi pitää vähän viruttaa vaan auto. En jaksa tehdä mitään erikoista silleen. Mä vaan pesen enimmät kurat pois siitä. Se näyttää vähän jotenkin siistiltä. Kelpaa. Tämä nyt on seuraava päivä siitä videokuvaamisesta. Päivä, kun mä editoin. Halusin vaan tehdä tämmösen välispiikin, että minkälaisia fiiliksiä tuli. No alkuunsakin siis tosi siistiä tavallaan, kun näkee oman videomateriaalinsa oikeasti kontekstissa, että se ei ole pelkästään vaan semmoista raaka videota. Muutenkin siis niin tämä editointi niin on toki, niin kun tämä on uusi juttu, niin se on sen takia mulle mielenkiintoista, suhteellisen niin kun haastavaa näin aluksi, mutta siis ei mitään ongelmaa, että kyllä niin kun jaksaa tehdä ja vaikuttaa ihan hauskalta. Niin kuin se on sanomattakin selvää, vähän ehkä tylsä aihe video kuvata, mutta näin alkuun helppo asia tehdä, käytännöllinen ja tehokas, koska mä sain tehtyä sinne kuitenkin oikeasti niin kuin kunnon asioita samalla kun mä video kuvasin. En mä tiedä, ei monikaan kadota ollenkaan, mutta lupaan, että jatkossa tulee vähän ehkä mielenkiintoisempaa tavaraa ulos. Okei, jatkuu ihan perusvideo. Okei. Kaikki aika on nyt tehty näistä askareista ja seuraavaksi pitää vaan vähän tehdä safkaa ja käydä suihkussa ja Sit pääsee vähän niinku viikonlopun viettoon. Se on ihan hauskaa, että mä olisin ikinä jotenkin kuvitellut, niin kuin, että mä olisin niin kuin nähnyt näin paljon efforttia tällaiseen siivoamiseen. Mut sit siinä vaiheessa, kun sen kuvaa sen koko prosessia, tekee sitä, yrittää tehdä jollain tavalla niin kuin viihdyttävää. En mä tiedä, se tuo sellaista lisäsisäistä motivaatiota siihen hommaan. Että en mä tiedä, kannattaako kokeilla itsekin. Jes, tosiaan. Lähden tästä kohta kaverin luo käymään, mutta haluan vaan tähän vielä lopuksi sitten sanoa, että kiitoksia niille, jotka otti aikansa siihen, että katsoi tänne asti. Toivottavasti oli edes jotain viihdyttävää tässä. Ja niin kuin se aikaisemmin tuli esille, mulle tämä videoiden teko on täysin uusi juttu. Mikäli teillä on jotain vinkkejä, pointtereita, millä mä voisin saada niin kuin parempaa tulosta aikaiseksi, niin mä otan mielelläni kaiken vastaan. En mäkään tiedä mitä muuta sanoa. Jatkossa varmaan tulee myös olemaan videoita, mutta mä en halua mitään tietynlaista niin kuin teemaa tai tyyliä mun kanavalle. Et mä haluan tehdä sitä, mitä mä justiin haluan. Eli oli sitten musiikki, urheilu, muotia, mitä vaan. Mennään fiilis pohjalla.